Katos päivä. No mitäpä laitetaan? Ootko sä laittanut merkille mitään tuota omituista liikehtintöä tuolla pikkuteillä? Tuo yksi ajelu tällä pikkuaadolla siellä tankkoomassa, että mistähän se sua pentaa? Jotakin hämärä hommia on kyllä ihan selkeästi. Haista paska. Joo, joo, ja voita välli. Ainutlaatuinen kumppanilehden tarjous. Tämä uskomaton tarjous on voimassa ainoastaan tämän viilehden täysin ilmaiseksi. Sen jälkeen seuraavat 2 kuukausitoimituskulut. Sen jälkeen tarjous jatkuu yhä saikki. Jos liityt juuri nyt, saat tilaa ja lahjaksi täysin ilmaiseksi 3-osaisen villa-alusvaatesetin kesän muotivärein. Kyllä.
tänä. Voi vittujen kevää! Täältä! Voi vittujen kevää! Vitu mulla! Vitu mulla! Jumalauta! Ai, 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 ai. Voi vittujen vittu!
sinua tarvitsen. Kuinka meitä tarvitsen. Ole minua poro. Ottaa mitenkäs mä mitä sanoisin, mutta meijä toi. Voi vittujen kevää! Oi meijän likakaivo olis ihan täyt... Voi vittujen kevää! Heippa! Tässä ois Sappa. Isi käski soittaa, että tulisi tarttii se puhtis. Voi vittujen kevää! Tota terve, terve vaan, että meidän tämä... Sylissäni pidän vain. Valikoit minulle parhaan. Anna minulle lottovoitto. Anna minulle lottovoiton nimi. Poro. Matkaan mä kauas toiselle puolelle maan. Se on niin, että se tulee kanssa epeä leikkiä. Että lapset tuli itse, kun meni leikkimään, niin tässä silloin kahteli, kun 60-luvun lopussa, kun se oli se SM-hiihto sillä niin kova homma. Se on niin kuin Valto. Valton kanssa oli. Se kun syväriltä tuli, niin se oli toinen mies. Ja kun käy tuolla kaupalla, niin siinä ne jumputtaa niillä aatulla siinä pihalla niin paljon, että en kyllä vesti kuunnella, mitä se on tuommoinen jumputus. Onko se musiikki vai mitä se on, kun jumputtaa vaan? Mä oon täällä vaan avulla.
saa. Mä oon helvetin. Pedän niskaani nahkatakin, se menee päälleen. Sateisen kaupungin valo. Voit jaksa tehdä sitten sillä rahalla ja makkaralla niin. Mm-hmm.
Voi vittu! Satana! Heippa! Tässä ois sappa. Isi... Perkele! Voi saatana! Voi vittujen kevää! Päivää. Perkele, kun
kävin edellä, mä nostin tuossa televisiota, niin sillä jotenkin miksahti. Sähtä? Joo, entisä varmaan, mutta kyllä. Mitä helvettiä? Mä en näytä, missä mä asun. Kato, oli siellä ratin takana joku taapero. Me katsottiin, että joku ritari S:n auto sieltä tulee, kun ei edes päälakea näkynyt ratin. Tuloa jälleen seuraamaan Kansanrunot radio-ohjelmaa. Isäntä, ohjelman voi minä luen ne kaikille kuulijoille yön arvon. Jumalauta! Tästä liikkeestä jo ajokortin pois, mutta kun on perstasku täynnä jo pois otettuja kortteja, niin kirjoitan sen sijaan Ei saatana! Perkele! No mitä helvettiä? Oi jumaliste, mä kuulin mitä se teit. Tossa on he 10 pulloa kirkasta. Siis aivan niinku parasta jätkä. Mä en olis koskaan uskoa, että sä kehtaat niin. Kevää. Se on usein puhuttu siitä, että minä toisin asiansa.
helvetti? Sinäkin syleeni. Tuommassa tyhmä rallikaukalla aja istu. Me emme hengälle Virpinkaan mieluummin. Perkele! Kuulepa, nyt olisi oikein sinun näköinen homma tässä. Käy jakamassa näitä hookapamaa. Jumalauta! Voi vittujen kevää! Voi vittu! Voi vittujen kevää! Me vittuu. Ja se teki sitten niin paljon kuin... Oho, tää sulla olis vastuujen kevää! Paskaa! Ja kiitos käynnistä. Siitä vaan peruuttelet sitten auton tonne hallin puolelle ja... antaa palaa paskaa. You did not have to redeem this, ma'am! You did not have to redeem this, ma'am!
tämä päivä on tämä päivä. Mä olen miettinyt semmoista, että jos Jessicahan noita infampiloita, niin laita sinne alkoholiin. Laita sinne alkoholiin. Henkilöltä nimeltä Juhani. Niin. No maissa säs nyt ne. Tuoksioissa istumme paljon. Jumalauta. Paljolla annamme paljolla tuomme. Paljolla meidän asian sanon. Asia ei. Jala iske. Tervetuloa te. Kun sinä tässä vaan olitkin. Me vittuu. Haista vittu. Viimeinen runo. Haista paska. Heitä ihtes mäkkee, saatanan nulikka. Sä kyllä voit hakkee muualtakin sun ostokset, jos ei tämä palvelu kene. Ei kun hetki, etpä voikka. Joo, lähellään tuosta. Morjes. Kuulemisiin. Ja Voi vittu.